Tervetuloa Mattilaan. Tämä on paikka, joo. Miesten paikka. Kyllä. Jäi aurinkoon. Kiitä elonpolun kaide. Siksi olkoon tämä runo rikkeetön kuin kanan muno. Rumpuworkshoppi, Drum Workshop, Menad Bonda, Tansanian ainoa oikea jouluputki, näyttää teille, miten niitä soitetaan. Ainoa oikea. Kaikki menee tanssiin. Koko keho. Nyt meneketään, jaa, nyt mene! Niin tää on siitä luonnosta, mistä kukat. Että ihminen ja luonto kuuluu yhteen täällä. Että me ollaan vaan käymässä täällä ja unikkeja ennen kaikkea. Ja se käytti semmoista mielikuvaa sanaa kuin kukkuruu. Tässä on sitten se, kun se kävi vieraissa, niin se sanoo vaan siellä runoissa, että kuukin näytti niin kylmältä, mutta jäipähän Pyhäjärveen musta aukko.